No niin, morjesta taas. Eiköhän tällä videolla päästä jo Javala ihan ajamaan asti. Viime videossahan se käynti jo lähti, mutta kyllä siinä vielä vähän osapuutteita on ennen kuin ajamaan pääsee. Ainevaimentajia ja rengasta sun muuta. Mutta eiköhän hoideta ne nyt tuosta alta pois, niin pääsee vielä tällä kesälle ajamaan. Takavantteeseen vaihon laakerit tuossa jo jonkun aikaa sitten, mutta tässä vielä yksi laakeri on sitten, missä itse takaratas on. Eli vaihdetaan nyt tuo ratas ja sitten laakeri. Ja tässä on niin se itse keskiö sitä takarattaan paketista. Uuden laakeria tuonne laitoon, on niin molemmin puolin sokka. Ja tässä on niin pikkuinen tuommoinen pykälä. Eli tämä oikea laita tulee sinne vantteeseen, siellä on tämmöinen samanlainen kuvio, eli se voima menee tuommoisen kautta. Ja sitten tähän vasemmalle puolelle tulee tuo takaratas. Ja se takaratas tulee niin tuohon pykälään asti niin täältä päin. Tuommoisen ison putke sorvissa oikaisin päät, niin sain tuohon prässiin sen käymään. Se oli aika tiukassa ja paskanpeitossa, niin piti vähän aikaa niin katsoa, että kumppaa suuntaista oikeasti pitää purista, kun tuntui niin tiukalta. Ja tämmöinen rillukka on sitten niin kuin siinä rattaan niin kuin takana. Tässä on ketju niin kuin täysin suojattu, niin tämä on niin kuin tavallaan sen ketjukotelon takasuoja. Eli tämä menee ennen ratasta tänne pohjalle. Se on aika käypäinen istuvuus. Ja sitten tulee ratas tuohon. Ja minun käsittääkseni tämä oli ihan vaan niin kuin sopiva sovite. Ei se ollut niin kuin millä sen kummemmin kiinni. Mutta tämä niin kuin menee tuohon päälle. Ja sitten viimeisenä niin tulee tämmöinen. Ja tämä akselin tumppi tulee tuolta alhaalta päin ylös ja se kiristetään sitten niin kuin omana pakettina tuohon takahaarukkaan. Sitten vähän osia putsataan ja kasatettu ja laitetaan tuohon takahaarukkaisesti. No niin, nyt on takapyörä paikallaan ja ketjut jo paikallaan. Eli sain kasattua tuon apunavan, missä on tuo ketjupyörä. Tuo vanha tosiaan oli aika tiukka, piti prässillä ottaa pois. Ja uuden rattaan kun tuohon laittoi, niin sepä ei ollutkaan kovin tiukka. Se niin kuin tippui melkein sinne paikalle. Ja vähän aikaa ihmettelisin, että mikä tässä nyt on niin kuin homma. Niin se ilmeisesti on jotenkin niin kuin puristettu tuo hampaat sitten sinne niin kuin tiukalle. Otin sitten tuommoisen teräväkärkisen tampin ja jokaisen nastan parin paikkaan iskun, että se tuo litistö tavallaan tuo pää tosta ja kävin ne nyt läpi sille, niin nyt se niin kuin ei enää heilu holtittomasti, vaan se vähän niin kuin tarttu tuohon. Joku vinkkasi, että jos ei pysty prässämään niin kuin alkuperäisellä tyylillä, niin hitsaaminen on yksi vaihtoehto. Niin pitää katsoa nyt, jos se tässä tuntuu, että se ei tuossa kestä, niin otto ja pistä pari hitsitäppää sinne kiinni, että varmasti pysyy. Sainpahan nyt tähän paikalle, niin sopi mitata tuon renkaan. Pistin tän nyt niin kuin ihan takimmille, mitä pystyi tuonne, ja sitten ketjut paikalle ja siitä sopivasta kohdasta poikki, mihin se niin kuin näytti. Eikö rälläkällä lenkki poikki ja tapinpää rälläköjät tuosta ja tampilla lyvä pois, niin sinnehän se ketju lyhenee. Ja nyt onkin tässä jo paikallaan, niin se nyt on niin kuin aivan kauimmaisillaan tuo säätö ilmeisesti tuossa. Tämä pikkusen on vielä niin kuin liian löysällä. Pitäisi katsoa, miten se käyttäytyy, kun tulee paino pyörälle, niin kuin istut. Se luultavasti kiristää ketjuja niin kuin enemmän sitten, kun pikkusen tuossa on totta kai varaa niin kuin jyrssit aukkoa pikkusen pitemmälle, jos siltä näyttää. Tuo ei ole enää isostakin kyse kuitenkaan. Ja nyt mittasin tuon renkkaan tuohon, niin ihan maksimihalkaisia, ulkohalkaisia, ne on 65 senttiä. Ja aika lailla 10 senttiä saa olla myös tuo leveys, niin kuin ei vielä ota täällä kiinni. Mahtuu se rengaskuvio, eli periaatteessa niin kuin 4-tuumainen pitäisi ehkä mahtua, mutta niin kuin 3-puolikas niin ei pitäisi olla ongelma. Nyt saa laittaa takarenkkaan tilaukseen, kun tietää mitat. Yksi malli minulla on jo mielessä, mutta katsotaan nyt päädynkö siihen vai mikä siihen tulee. Eturengasta en välttämättä nyt tilla tähän syksyyn vielä, koska ei tässä juuri tielle varmasti pääse ajamaan. Niin pistän nyt tuon 19, mikä siinä tuli mukana.
Tavasta siihen uusi sisuskumi ja kokeilla sillä nyt alakkuun. Tuo joutuu luultavasti tuon koko etuvantteen tekemään uusiksi. Se sen verran vipotti tuossa, että niin ei nyt viitin vielä ostella siihen mitään uusia renkaita. Päästään kuitenkin tyypit ottamaan näin. Ja löysin tuon alkuperäisen kytkinmekanismin tuosta, torissa oli myynnissä aika lähellä. Eli tämmöisen uuden ostin niin tuolta ihan kaupasta. Et se niin kyllä käypi tuohon, mutta siinä ei tosissaan toimi se puoliautomaatti kytkin ainakaan niin tämän näköisellä palikalla. Tässä on kyllä joku rillukka, että siinä voi olla, että se on pikkusen erilainen tähän versioon. Mutta tämä on niin se alkuperäinen, eli nyt kun tavallaan vaihetta nostetta, niin se tämän niin puskee, eli se painaa tuota niin tänne päin ja silloin kytkin niin toimii. Se on vasemmalla purista, noin. Tuossa on sitten niin kytkimen säätö. Pitää katsoa, mikä se tässä oli se oikea välyys niin ohjekirjan mukaan. Että pientä klapia on tuossa siinä hammastuksessa tämän apunavan ja oikean navan välillä. Vielä on vähän jäykkä tuo vaihteiston puolen yksi laakeri, mutta kyllä se nyt siinä varmasti pyörii. Sehän alkaa näyttää jo vähän pyörältä. Eturenkkaan tuossa äsken laitoin takaisin vanteille. Kävin uuden sisuskumin, kun entinen vuoti. Ja ostin ihan nyt tuommoista oikeata rengasrasvaa. Tuommoinen reilumpi satsi litrako tuossa on, niin useamman renkka saapi kyllä meikäläinen noilla raiteilla. Jarrukilpiä tuossa vähän tutkin ja yritin ehti kaikkein parhaamman tuolta varastosta. Näitä on varmasti semmonen 50 ylimääräistä tuolla. Tuossa oli vähän jo mennyt poikki tuo alumiinio, niin yritin katsoa, että missä olisi niinku parhaat pinnat. Tämäkin on niinku niitelle asti kulunut. Ei nyt mitään kehuttavia ole mitkään, mutta tuohon eteen nyt löytyi semmonen, missä oli vähän enemmän. Ja on tää 3-puolikas profiili eturenkkassa vähän turha paksu, kun ei mene tuosta niin putkien välistä mennä sisälle. Sain nyt säädetty, niin on jo semmonen pieni tuntuma, että se on vähän niin kuin tekee jotta. Ei siinä paljon jää tilaa. Täällä on nämä etulokarin kiinnityspultit, niin noihin otti kiinni jo, piti vähän kikkailla. Noita vedin nyt remelillä pikkusen niin kuin taaemmas, että pikkusen tuli niin kuin säätövarraa. Niin nyt on jo ketjut paljon parempi ja vielä on säätövarraa, jos tarvii vaan. Niin. Tää on sinällä hauska, kun jos takarengas pitää irrottaa, niin ketjuja ei tarvi ottaa pois. Nämä pysyy tässä niin kuin tällä omalla akselintumpilla, se on tuolla isommalla mutterilla kiinni. Ja tällä toisella puolella on tämmöinen irto-osa, mikä mahdollistaa tämän niin kuin purkamisen. Eli ensin työnnetään tämä tuonne niin kuin eteen, otetaan pois, sen jälkeen se vanne mahtuu niin kuin tuosta tulemaan tästä välistä. Niin ei tarvitse tosiaan ketjuja purkkaa, niin kuin jos pitää rengas vaihtaa tai muuta, niin ihan nerokas. Takarengaskin on tilattu. Se oli semmoinen aika edullinen, pikkusen karheampi pinta, mitä tuossa eturenkassa. Siihen sisuskumi ja sitten se vannen nauha. Ja takavanteen maalasin tuossa. Vähän aikaa mietin, että jätänkö kromiiseksi, mutta kun etuvanne on musta ja tuo oli niin kuin minun mielestä ihan hauska niin kuin luukki tuo musta vanne, niin vedin nyt spreillä tämänkin tuossa. Tuo on niin kuin puolihimmeä maali, niin tämä aika hyvin niin kuin tavallaan istuu tähän pensselillä vedetty runkkoon ja muihin. Etuvannekin on pensselillä vedetty, niin kunhan saa tuon takarenkka, niin pitää sekin laittaa vantteelle tuossa ja rengas pyörä, niin sitten se on niin kuin jo rullaavana. Saa tuosta telineestä pois, niin sitten voi laittaa niin kuin ainakin toisen puolen pakoputken tuohon. Ja minun pitäisi rakentaa nuo jalkatapit, niitä ei ole.
alkuperäisiä, niin pitää vähän katsoa minkälaiset siihen saapi. Ja tuo takajarupoli, niin en vielä tiedä mihin se niin tulee, kun se on, puuttuu varmasti niitä osia, niin se ei oikein käy mitenkään tuonne runkoon. Se olisi takajarunkin toimimaan. Tämmöinen takajaru vipstakkeli, niin ei tätä niin oikein vielä löyvä mihin tää tänne tulee. Ja että kummin päin se tämä pitää olla. Niin. Mutta kunhan saa renkkalle, niin saa vähän helpommin näitä kahattua, kun ei ole tuo pukki ees. Siinäpä se alkaa pyörä muodostumaan. Takarengas istuu paikalle aika nätisti ja satulan kiinnikkeen teen tuossa nopeasti tuonne takapuolelle. Etupuolelle vielä pitää tehdä toinen, mutta siinä se nyt on niin kuin paikallaan, mihin sen vähän niin kuin ajatteli. Tällä puolella on pakoputkikin vähän mallina jo. Noin 3 senttiä pitäisi jatkaa tuota seisotajalkkaa, että se niin kuin näillä renkkalla pysyisi nyt pystyssä. Siitä se hahmottuu. Tuossa huomasin, että nämä pakoputket, mitä minulla on, niin nämä on varmaan 3,5 putket. Kun se ampuu ne tuolle niin tuonne vähän niin kuin ulospäin. Täällä on niin kuin 3 senttiä on irti tämä pakoputki noista kiinnikkeistä. Meillä on 1 2,5 käyrä on. Tuohon kun laittaa vierelle, niin huomaa, että siinä on aika isokin tuo kulmaero. Tuolla putkella se niin kuin menee se linja tänne lähemmäs runkoon. Eikä tosiaan kun 1 äänenvaimen, niin missä on siinäkin lommo. Tässä on nyt yrittänyt vähän ehtiä, että löytyisi edes tuonne niin oikealle puolelle äänenvaimen, niin, tai jo vaan niin pari, että missä ei olisi noin iso lommoa, mutta ei ole vielä tärpännyt. Ja sitten tätä jos yrittäisi vielä ihan rekisteriin saada, niin vähän kilivän paikkaa mietin. Tuossa on ihan sinällään niin kuin hyvä paikka, mutta se laillinen kulmahan ei täyty, koska se on vain 30 astetta. Eli se on niin kuin aika lailla mikä tässä tunturin satulassa on tämä alareuna, niin se törmää renkkassa. Ja sitten toinen vaihtoehto olisi sen saapi laittaa tänne niin kuin renkkan takapuolelle jollain tavalla, niin, mutta siinä sitten, että miten se sivusuunta rengashan blokkaa jonkun verran, mutta keskilinjasta 30 astetta vielä saattaisi mennä järkevästi, mutta jos se pitää sieltä reunasta olla, niin sehän melkein pitäisi olla täällä ihan takana. Jossakin tuossa voisi olla ihan, vilikkojahan tässä ei alun perin ole, mutta niin kuin jarruvalo löytyy kyllä ja takavalo tietysti. Vilkut niin kuin vaikka ei tarvi, mutta aika orpo-olo siellä tuolla liikenteessä on tuolla mopollakin ajalla, kun yrität käsimerkkiä näyttää ja käsi on kytkimellä ja kaasulla, niin jalalla huijat, niin ei se oikein ole aina mukava. Niin näillä olisi vilkut ihan järkevät. Tosiaan näitä jalkatappeja, niin se olisi niin kuin tuossa varmaan se alkuperäinen aika lähellä. Tai kun 5 senttikin saisi alaspäin, niin ainakin omalle jalalle tuntuisi paljon paremmalta. Aika leuhakan tuntuinen ajoasento on kyllä tässä vehkissä. Tosiaan kun saisi tuon toisen puolen pakoputken ees tähän nyt, niin saisi ne tuonne kiinni ja saisi pyörän kääntyä noilla putkilla, kun mä vähän epäilen, että ei 2 tahti ihan kovin hyvin toimi pelkillä alkukäyrillä, että vaatii sen vastapainin kuitenkin tuosta loppuputkesta, niin saisi pakoputkilla nyt käyntiä, niin voisi vähän säättää, että olisi niin kuin, saisi säädetty sille, että pyörisi niin kuin nätisti, niin kyllähän tällä niin kuin jo ajamman päässä. Kytkin vajeri vaan paikalle ja jalkatappeja nyt ei tässä vielä tarvitse. Kyllähän tässä pystyy sen verran ajelemaan. Perhana, pääsis rullailemaan. Tuo pakoputki on vähän saanut haalittua. Eli on löytynyt myös oikeanpuolimmainen äänenvaimentaja. Ja tuota oikeanpuolimmasta nyt on yrittänyt niin kuin metsästää ja kysellyt kaikilta tutulta ja tuntemattomiltakin vähän, että olisiko jollakin. Ja nyt sama kaveri, keneltä ostin nuo äänenvaimentajat, tässä lähellä oleva Java-harrastaja, niin sekin pisti sitten
kysellyt vähän tuttaville, niin nyt löytyi. Eilen illalla sain tämän ihan hakupalkalla. Se on mukava nähdä, että harrastajat pitää yhtä Javasakissakin. Ja ne itsekään muistanut, että mistä mallista tämä on. Sanoin, että kokeile, jos käypi, niin hyvä. Tämä on vähän kantattu tälläkin vehkellä. Mutta tämä on aika pitkä, niin me veppelen, että tämä on niin vanhemmasta mallissa, missä on ne lohenpyrstön äänenvaimentajat, mutta sehän nyt ei haittaa, sitä muuten kävisi. Tälleen äkkiseltä tämän katsottuna, niin tämä saattaisi tähän istua, kunhan vaan lyhennetään tuosta parikymmentä senttiä pois piestä. Tehdään se. Kyllä se pakoputki siihen istui lopulta. Ei ollut semmoinen ihan täydellinen fitti, mutta tässä on aika paljon lommoa, että se voi olla vähän vääntynytkin, mutta kyllä se siihen niin hyvin lähelle huulille ja sitten putterilla kiristi. Niin toivottavasti nyt ei hirveästi vuuvat tuosta tiivisten välistä. Ja tämän puolen kopankin laitoin tuosta, putsasin vähän sen ja kiinni. On vaan 2 pultilla tuossa ja tuossa sitten kytkimen säätö saapi tuosta läpi. Ja äsken laitoin ihan pikasseen tuosta tuommoisen mopon kytkimen, niin nyt on niin kuin sammutus tavallaan tuosta keskinäppäimestä, että saa sammutettuun tämän, jos tästä nyt pikkuhiljaa uskaltaisi lähteä testiajolle. Tosin keli ei nyt ole mikään ihan paras, että ei viiti heti lähteä ajamaan, mutta voitaisiin kyllä kokeilla käyntiin nyt ekan kerran olla pakoputkilla äänenvaimentajalla. En ole vielä käynnistänyt. Ja monen suusta on nyt kuullut semmoisen kohtuu hyvän käynnistysniksin tälle Javalle. Ryyppyy reilusti, eli joku noin 5 sekuntia ryyppyy pohjassa. Tulvii tuo kohokammio tuolla. Sitten pari polkassuu sille, että virrat ei ole päällä. Nyt se on mahdollista, kun me pidän tuota pohjassa, niin ei ole virtoja. Ja sitten virrat päälle ja polkaisu, niin pitäisi lähteä. Testattaa nyt sitä metodia. Katsottaisiin saa tässä käyntiä, että miltä se tyhjäkäynti nyt toimii, kun on nämä änkät kiinni, että onko se parempi vai huonompi vai joutuuko säätämme. Perhana jää kamera laittamatta pieleen. Jäi nyt teiltä ensikäynnistys näkemät pakoputkilla. Joo, eka polkasin tuossa, niin hirveä kolina kuului. Että mikä ihme nyt moottori paukuttaa, niin kun laitoin sen magneetan kopaan, niin se otti se vauhtipyörän triggeri, se koho siellä, niin ne otti kiinni tuohon koppaan, alumiinikoppaan, niin sitä vähän ilikkeen iäni kuului. Otin nyt kopan pois. Kaasu koko ajan. Vaihepoli ei ihan toimi, se ei niinku pallavo keskitys tuosta. Jäi kierrokset päälle.
Joo, vähän tuntuu, että jääpi leijumman kierrokset. Toisaalta tässä on aika raskas tuo vauhtipyörä, että ei se ihan sieltä niin kuin heti alas tulekaan, mutta ja en tiedä, tuossa tuntui välillä, että kun rupesi kierrosta nostamaan niin kuin itseksi ja ylöspäin, vaikka oli kaasu niin kuin kiinni, niin piti sammutusnapilla niin kuin hillitä että en tiedä, onko sillä putkissa vähän karstasta, että meinaisiko se ruveta niin kuin niitä nyt polttamaan tuolla vai mikä siinä oli, mutta pitää vähän varovasti aina herätellä näitä vehkeitä henkeä. Katsotaan lähteekö se nyt käyntiin, kun onpahan kone nyt lämmitetty kunnolla. Pakoputket kärryisi ihan jonkun aikaa tuossa. Joo, pitää nyt odotella tuo vesisadetta loppuun ja piha vähän kuiva, niin katsotaan sitä sitten uskaltaisi käydä pienellä lenkillä. Tuo vaihepoli nyt jostain syystä ei niinku pallauta, ei keskitä ihettä. Toivottavasti että se nyt pystyy korjaamaan sitten ottamalla vaan tämän sivuposken irti ja sieltä, ettei tarvitse lohkopurkkaa. Kohan tankissa painetta, kun työntää ilmareijasta. Taitaa olla vähän. Sen verran lämpimänä piti tankki, niin työntää nyt tuolta. Katsotaan hoviksi sen lämpökameralla miten lämmin moottori. Sylinteri semmonen 166. Nyt pakoputki ei ole ennen kuin 23. Alkukäyrä 60. Mites toinen puoli? Käykö tasassa? Low power. Eihän näitä varmaan liian paljon kannata paikallaan käyttää näitä ilmajäähytteisiä, mutta kai se nyt tälleen tämmöisen pienen tyhjäkäyntisetin kesti. Jostain jo mutteri tippunut ja vähän ruostetta tullut joka kerta lisää rungo siellä. Tuo tosiaan ottaa tuo liipasu kohta, niin tuo alumiinikoppaan kiinni perhana pitää Tuossa on jäljet ja koko vähän tää niinku alamatkan. Pitää pikkusen hialta että sapi kopaan paikalle. Onneksi ei kerinyt hajottua mitään. Pari polkassua ja semmonen klaklang kuului, niin mikäs ihmettely nyt on tullut. Aurinko jo vähän paistaa, vaikka vettä vielä ripsikin. Sininen taivas. Jospa se kohta hellittäisi, niin pääsisi pienelle testilenkille. Nyt on koppaa hiottu. Toivottavasti se nyt riittää. Kyllä sitä nyt niinku varsin milli lähti paikoin ainakin. Tässä on sinällään, kun tässä ei ole hirveän hyvä semmonen keskitys, niin siinä vähän niinku, että mihin kohtaan kiristät, niin se vähän niinku ellään. Se on vähän huono. Ja säädin kytkintä äsken tästä, kun sanoin, että meinaa se vaihepoli jäädä vähän niinku roikkumaan. Sitten katsoin ohjekirjassa, niin tässä kytkimen säätö, eli tätä kun käännetään, niin tämän, mikä on vaihepolkimen, tämä hahlo ja tämän rullan väli, niin pitäisi olla 0,1-0,3 milliä. Minullahan se oli varmaan niin kuin pari milliä melkein tuo, niin onko se sitten niin, että se tämä sitten niin kuin pallattaa sen vaihepolkimen oikein paikkaan. En ole ihan varma, mutta onpahan nyt säädetty ainakin lähemmäs tuo, mitä se pitäisi olla.
Joku outo ieni vähän kuuluu tuossa, että en tiedä. Tätä tuo koppa vielä irti ja katso, kuuluuko se, kun se on auki. Tässä kyllä jälki ainakaan näy. Se vieläkin kuuluu. No, vähän testiajoilla sitä sen näkee. Kuuluuko asia vai ei? Nyt sitä mennään. Oi et. On se mukavaa päästä ajamaan ekan kerran vehkeen. Kaikki vaihteet tuntuisi toimivan. Se sama on polttopuukasa edessä tuli varmaan käveltty silloin kun ekan kerran kerron tästä heräteostosprojektista. Se ympyrä sulukkeuttu, kun nyt ollaan jo ajamassa muutama kuukkas myöhemmin. Ai. Aurinko paistaa. Ei ole vesisatteesta ne tiettokai. Siinähän se on. Alakka jo sylinteristäkin väri vähän muuttumaan tuosta pakoputken lähöstä, kun lämpimämpänä kävi. Kuuman kesto muolin silloin suihhatin tuon. Yllättävän mukava se on niin kuin niin vääntävä moottori. Ei nyt kovin kunnollisesti vielä tullut kierrosta niin kuin laitettu ja en tässä kun ei yhdellä käy liikkeellä sua kuin puoli kierrosta vasta. Hirmu kovasti ei vielä aio tuo. Etujarru on kyllä, mutta ei se nyt hirveästi hiasta. Takajarru puuttuu vielä kokonaan, pitää siihen. Tässä tuleekin kiinni tuohon jalkatappiseen vipuun. Tehdä se tuossa samalla. Ja se melkein seuraava homma onkin ne jalkatapit tähän laittaa sopitun takajarrun ja sähköt vähän paremmin piiloon tuonne penkin alle mahtuisi semmonen kotelo, niin saisi sinne ne, niin olisi hyvä. Eivät roikkus tuossa jo. Valot tietysti eteen ja taakse ja jarruvalokytkimet ja kaikkea tämmöistä. Jännä semmonen pieni ääni tuossa aina kun painat kaassia ja päästät niinku
tavallaan moottorijarrulle sellainen tsin, aina kun se lyöpi, niin tsin kuuluu semmonen niinku, no äkkiseltä kuulosti ihan kuin, että niinku tarttuuko se niinku kiinni johonkin, tsin, mutta en tiedä onko se sitten ominaisieni vai miten se niinku, mikä se on, mutta se oikein niinku tuntuu tuossa niinku ohjastangossa tavallaan semmonen pieni nykäisy. Että en osaa nyt ihan vielä sanoa mikä se niinku on. Sitten kun niinku kaasulla vähän niinku väjätät, niin ei sitä sitten huomaa. Mutta just kun moottorijarrulle laitat, niin se tsin, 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 niin se outo iäni kuuluu ja vähän tuntuu. On kyllä hauska peli ajella. Tuo meidän on vaan unohtu koko ajan, että ykkönen on ylhäällä ja pienemmät ylös ja isommat alas. Tuo nyt korjaantui kyllä tuolla kytkimesäädellä se niin kun ylöspäin kun pistät vaihepolkimen, niin se pallattuu kyllä hyvin keskelle. Mutta sitten niin kun alaspäin kun vaihdat isommalle, niin se pitää niin kun nostaa sieltä takaisin. Kun se muuten jääpi semmoisen välitilaan, se ei niin kun pallavu. En tiedä, onko siinä jotain säätömahdollisuutta vai onko se kulunut vai mikä pitää vähän perehtyä siihen. Että vähän ikävä aina pitää, kun nykäiset vaihetta alaspäin, niin se jää roikkumaan, se pitää niin kun tempasta takaisin ylös. Niin ei ole hyvä ominaisuus. Mutta nyt on ajokuntoinen java, oi perään. Nyt vähän pientä sipistelyä tuohon. Näitä varmaan voisi tässä edistää vielä loppukesän vähän niitäkin. Haavelin silloin, että olisi kerinyt jopa syksyllä katsasta, mutta tässä nyt tuonne kiirettä pitää. Etuvalo esimerkiksi, se valolasi puuttuu meillä kokonaan, niin sen ehtiminen on vielä pikkusen niin kuin kesken. Eikä ole takavalloka itse asiassa eikä mitään muutakaan. Että vähän vielä pitää osia ehti, niin se voi ottaa aikaa. Niin ei tuonne kiirehti. Ajella vaan nyt ennen kuin talvi tullut tässä pihamuossa. Se on vähän tuntuu. Hyvä, kun ensi kertaa. Moro.